Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan kuudennetta Lego Indiana Jones 2 läpipelujaksoa. Viime kerralla me jatkettiin täällä Kristallikallon valtakunta part 2 parissa ja nää ukkelit ärsytti meitä muuten jo viimeksikin ihan reippaasti. Mutta jo viime jaksossa me saatiin täältä tää yksi taistelukenttä läpi, minkä lisäksi me saatiin sitten lävitte myöskin tuo viidakkoleikkuri ajotaso. Ja tosiaan hei, tällä kertaa mulla on myös facecam, joten pääsette pällistelemään kaunista pärstääni tällä kertaa. Kuule sinä siitä. Mutta me tarvittais mun muistaakseni nyt se kristallikallohyyppä, joka on täällä. Mun piti vaihtaa se yhtässä tuossa ennen jakson kuvausta, mutta en kerennyt, joten eipä se nyt oikeastaan haittaa mitään. Nuo batsuukamiehet on muuten pelin parhaita hahmoja, koska niille saa tuhottua mitä tahansa muuten. Tässä tuli mieleen, että kun me juostaan täällä, niin tässä näkyy taas tää pelin ihana fysiikkamoottori. Me voidaan niinku vaan leijua ilmassa täällä. Joo, tää peli on täynnä näitä kaikkia fysiikkabukeja, niin kuin mä saatoinkin jo joskus sanoa, että niitä tullaan varmasti näkemään jaksojen välillä vielä sitten lisää. Ja tosiaan, joku on multa joskus kysynyt sitä, että miksi ihmeessä mä en aina katso suoraan tonne mun facecamiin. Niin se johtuu tosiaan siitä, että mulla tulee facecam vähän niinku tuolleen, siis se tulee, teille se tulee teitä tulleen suoraan. Mutta mulla on niinku, jos mä osoitan, niin mun pelikuva on niinku tuossa, se tulee vinossa mulle tuota facecamin kuva. Minkä takia te näette sen sitten välillä tavallaan niinku vinoon nähden. Niin hei, me tarvitaan banaaneja. Missä ihmeessä täällä on banaaneja? Mä en muista nähneeni niitä. Olisiko niitä ajoja tuolla oli rannalla banaani, ne on niin hyvä. Se on tosiaan kiva, että pystyy pitämään tämän kristallikallotyypin. Ja tosiaan mähän muuten viime kerralla pohdinkin sitä, että minkä ihmeen takia tää oli tullut tavallaan niinku hulluksi, tai miten olikaan tullut, niin kommentteihin olikin sitten kivasti kerrottu, että tää ukkeli oli tuijottanut liian pitkään tuota kristallikalloa, niin se on sitten sen takia tullut hulluksi. Ja joo, tosiaan kommenteista puheen ollen, mä muuten, no voi hyvänä aika, en just ottanut, niin en just kuollut tuohon. Tää tosin tässä on vähän hankalaa, että vaikka, siis kun tää ei aina osaa niinku seurata yhtään sinne, minne pitää, se pitää vaan jättää tuohon oikeaan paikkaan. Mutta joo, tosiaan tuota, täällä oli viime jakson tullut kommentteja, että sanoin, tai Tuukka oli kommentoinut, että sanoi aina tuota viidekkoleikkuria sirkkeli autoksi pienenä. Se on kyllä mun mielestä hyvä nimi. Ja itse asiassa ennen kuin mennään tasoon, niin mä lueskelen näitä kommentteja, koska tää jakso tulee olemaan hieman lyhyempi. Meillä on pelkästään tää bossi. Antaa noiden Agents Palkon ja mikä tuo toinen ukkeli onkaan, niin nauriskella tuolla rauhassa. Tuosta viime ajotasosta oli kerrottu, että viidakkoleikkurilla pääsee siitä hypystä, jos laittaa auton sillaksi. Ja tosiaan, mä en ollut tuota tiennytkään. Mä voisin joskus kokeilla sitä. Mä en tosiaan ihan kaikki alue. Sitten oli tullut noita läpipeluupyyntöjä, niitä mä en käy läpi. Ja tosiaan, siitä on ollutkin nyt varmaan vikat 3 jaksoa puhetta, että mistä näitä Lego, ei Lego Indiana Jones, kun Indiana Jones elokuvia pystyy näkemään, niin tosiaan siitä oli hämmennelty, että Disney Plusassa ei niitä ole. Se tosiaan on tekijäoikeussyistä varmaankin, että ne ei ole siellä, mutta Viaplayssa niiden pitäisi tosiaan kaikkien mukaan olla. Vihdoin lisää Jonesia. Verneri Väärälä oli kysynyt, että onko mulla itellä lemmikkejä. Mulla ei itellä valitettavasti ole yhtään lemmikkejä. Mä olinkin siihen niinku kommenttiin vastannut, että kissa olisi tosi kiva saada joskus. Ja sitten varmaan joskus, kun muuttelen omilleni, niin saatan kissan ostaa. Tuollaiset kommentit nostetaan tällä kertaa videolle. Siis nuo ukkelit vaan naureskeli äsken meille, mutta nyt ne on puussa. Ok, tosi hyvä. Mutta niin siis, tosiaan jos te tahotte, että just teidän kommentti päätyy videolle, niin pistäkää mieluusti kysymyksiä tulemaan, koska niihin on aina kaikkein kivointa ja parasta vastata. Ja siis, tätä kohtaa mä oon aina pohtinut. Toki tää ei ole siis niinku millään tavalla kovin realistinen verrattuna siihen itse elokuvaan. Mutta tää on hämmentävää, kun tuo tulee tuo yksi ukkeli vai jollain puskutraktorilla. Ja tää on tosiaan siis tosi lyhyt taso, niin me tehdään aluksi sillä tavalla, että ennen kuin me ryhdytään antamaan pataan tuolle meidän pääviholliselle, niin tehdään sillä tavalla, että kerätään kaikki rahat talteen. Koska jos tässä kuolee, niin käy huonosti, tässä menettää tosi helposti rahaa ja tässä ei näitä violetteja kolikkoja enempää sitten ole. Mutta joo, tosiaan meikäläinen nauhoittelee tätä videota maanantaina hiihtoloman jälkeen. Mullakin alkoi nyt taas etäopiskelu. Ei ole kovin kivaa. Mähän itse siis en kyllä niinku etäopiskelusta pidä oikeastaan yhtään. Se on todella ärsyttävää ollut aina mun mielestä. Ja siis tässä, mä en tiedä mikä tuo hiton muurahaismies on, mutta se on tosiaan meidän päävihollinen tässä maailmassa. Ja tää tosiaan päihitetään sillä tavalla tää muurahaismies, että me käydään laittamassa muurahaiskekojen päälle liikennemerkkejä. Tää on mun mielestä niinku ihanaa tämmönen, tai tää on tosi niinku just ihana tämmöstä keksilästä Lego-pelimäistöä, koska eihän tämmöstä nyt hyvänä aika missään muussa videopelissä olisi, että laitetaan jotain tuhannet tötsiä joidenkin muurahaispesien päälle, sitten tuo yhtäkkiä tuhoutuu.
Mutta niin, tosiaan sitä olin sanomassa, että etäopiskelu tosiaan alkoi, ja sitä ei olekaan sitten viime kevään jälkeen ollut, joten kyllä se taas vaati vähän totuttelua palata niin sanotusti sinne Meetin äärelle. Meillä tosiaan käytetään Google Meetia aina kaikessa opetuksessa, mikä ei ole kivaa, koska nyt sattumoisin tykkään paljon enemmän lähiopetuksesta. Minäkin tosiaan on tällä hetkellä lukiossa opiskeleva henkilö, poika, niin ja koska mulla on tavoitteena saada ylioppilaskirjoituksessa oikeasti hyviä tuloksia, jos ette muuten tienneet, niin mä oon siis meinannut, että mä lähden lukion jälkeen opiskelemaan suomen kieltä ja kirjallisuutta yliopistoon, eli äiken opettajaksi kyllä, sanokaa ouduksi, mutta se aine mua kiinnostaa, tai suomen kieli ja kirjallisuus mua kiinnostaa, ja uskonto tarkemmin vielä teologia kolmantena on kyllä semmonen oppiaine, joka myös kiinnostaa hyvin paljon nyt, ja sitäkin sitten mahdollisesti ei kai siinä. Mutta joo, tosiaan, täytyy sitten aika reippaasti opiskella niitä varten. Ja nyt sitten kun on etäopetusta, niin se ei kovin tehokasta ole verrattuna siihen normaaliin opiskeluun. Toki tietty, kun oikeasti kuuntelee sillä tunneilla ja keskittyy ja tekee tehtävät niin kuin minä nyt teinkin tänään, niin kyllä se siitä sitten, mutta että ihan hirvittävän niin kuin paljon saa nähdä vaivaa sen eteen, mitä niin kuin lähiopetuksessa. Tai siis, tai niin. Toki etäopetuksessa on ihan samat mahdollisuudet oppia, mutta silti se on mulle ainakin paljon hankalampaa kuin lähiopetuksessa, niin kuin varmasti monille muillekin väitän, että pystytte samaistumaan siihen. Ja joo, nyt on meidän muurahaismies taas tuhoutu ja me voidaan vetää tätä kaveria täällä pataan. Mutta niin, mitähän mä olin tosiaan sanomassa. Niin, tämän päivän niin kuin hommista oli kyllä niin kuin ihan hitsin työntäyteinen päivä, että siis meikäläinen on tänään muun muassa kirjoittanut vastauksia, kirjoittanut vähän lisää vastauksia, kirjoittanut vielä lisää vastauksia, että niinku siis mä en ole varmaan ikinä, että no okei, en voi sanoa, että en ole ikinä, mutta en ole pitkään aikaan joutunut tekemään ihan noin paljon kirjoitustehtäviä, että siis mullahan alkoi heti päivä 8.30 äidinkielen kirjoitustaidon kokeilla, mikä meinaa semmoista noin 5000 merkin vastausta. Semmoinen täytyisi kirjoittaa, en sitä toki saanut kokonaan valmiiksi, mä käytin tämän päivän periaatteessa vaan suunnitteluun. Suunnitteluun käytin. Tämän päivän, apo, niin. Tosiaan sen tekstin suunnitteluun käyty sitten vaan tämän päivän, että mä sitten tässä sitä saa koko viikon verran tehdä, niin mä sitten loppuviikosta kirjoittelen sen koko tekstin itselleni. Tai en itselleni, vaan tietty vastauksen, mutta voikohan selittää enää vaikeammin. Huomaatte, että nyt on ilta, kun mä nauhoitan tätä, niin mä oon hyvin väsynyt. Sen lisäksi mulla oli kans uskonnon tehtäviä ihan reippaasti tehtänyt, joten niitäkin pääsi sitten, tai joutui, en mä voi sanoa, että pääsi. Okei, toki osa niistä aiheista oli oikein mielenkiintoisia, mutta silti, että piti kirjoitella tänään aika paljon, ja vieläkin voisi ehkä muutaman lisätehtävän tehdä, mutta saa kyllä nähdä, että jaksanko mä. Mä oon tänään kirjoittanut jo niin paljon, että nyt kun mä saan tämän videon nauhoitettua, niin mä menen varmaan syömään ne sen kuomin sitten, tai sen jälkeen sitten suurin tietä nukkumaan, koska väsyttää. Koulu on rankkaa, uskokaa minua. Ja nyt tuo taitaakin tuo muurahaismies kaatua. Joo. Ja tosiaan, tämä jakso jäi, tai nyt, nyt ei ihan toki tähän vielä lopu, mutta tämä jakso tulee olemaan ihan huomattavasti lyhyempi kuin se, kuin noin muut jaksot. Mulla oli, tai mä en hoksannut, että mä olisin siinä viime jaksossa voinut myös tämän bossin pelaa, mutta mä tuun varmaan tulevaisuudessa tekemään sillä tavalla, että jos mä tiedän, että jakso ei tule kestämään kovin kauan, niin mä sitten vedän tuon loppubossin. Ja voi ei, Jones menetti hattunsa tähän maailman loppuun. Ja hei, me päästiin myös Kingdom of the Crystal Skull Part 2 lävitte. Että mä vihaan tuota sanaa niinku oikeasti, en tykkää siitä yhtään. Mutta itse asiassa, nyt kun mä mietin, niin koska tää video on tällä hetkellä vaan 9 minuuttia, niin en mä viitin näin lyhyttä videota uploadata. Mennään eteenpäin. Me tullaan pelaamaan seuraavaksi tätä Kingdom of the Crystal Skull Part 3. Lähdetään katsomaan, mistä tässä on kyse, koska mä tiedänkin, mikä on ensimmäisenä tasona. Mutta joo, tosiaan, tää Kristallikallon valtakuntamaailmat on semmosia, että mä en oo ikinä ollut mikään kovin suuri ystävä näille. Että siis se eka Kristallikallon valtakuntamaailma on mun mielestä, niinku, jos ei lasketa sitä viimeistä ristiretkeä, niin se ensimmäinen kadonneen aarteen metsästäjät, nyt menee elokuvien nimet sekaisin. Jos ei lasketa viimeistä ristiretkeä maailmana, niin ensimmäinen Kristallikallon valtakunta on tämän pelin paras maailma. Mutta sitten nämä kakkonen ja kolmonen, erityisesti tämä kolmonen, näissä on tosi kökköjä tasoja mun mielestä osittain, ne varsinkin tulevat bonustasut, joita mennään sitten backtrackkausvaiheessa lävitte, niin mä en pidä niistä yhtään. Ne ei vaan ole oikein semmosia, jotka iskis mulle kauhean hyvin. Tää on taas tätä Jones-hommaa, että täällä on näitä alkuasukkaita ja tuo Tuomion temppelistä tuttu poika, jonka nimeä mä en muista, sekin on täällä. Sitten täällä on jäätelömyyjä ja muuta vastaavaa. Täytyy muuta itse asiassa sanoa, että mä en koskaan
huomannut aiemmin, että tuo olisi ollut tuo, ja mikähän tuo ukkelin nimi on. Mä oon todennäköisesti liian laiska editoimaan sen taas tähän tuota ruudulle, joten saatte itse ottaa selvää tai ottaa sitä tuomion temppeli-episodia varten. Mutta joo, tosiaan tuota, tää on ihanaa, että ne laittaa tämmöstä niinku pientä fanserviceä tai fanipalveluahan tää nyt periaatteessa koko homma on, mutta niinku se on hauskaa, että täältä löytyy tommosia viittauksia muihinkin Jones-leffoihin. Koska siis niinku, jos miettii tätä Lego Indiana Jones 2, niin siis tarinallisestihan tää ei ole niinku läheskään yhtä uskollinen niille alkuperäisille elokuville kuin Lego Indiana Jones 1. Mut se mikä just tästä tekee paremman mun mielestä, niin on se, että tässä on uskallettu heittäytyä. Ja mun mielestä niinku, jos ei nyt lasketa sitä tarinaa, niin tää on kyllä niinku, ainakin niistä Indiana Jones-peleistä, joita mä oon pelannut, niin ehdottomasti parhaasta päästä. Mä oon joskus kokeillut jotain semmosia niinku tavallaan realistisemman näköisiä Jones-pelejä hykkamalla, mä inhosin niitä. Tässä on kyllä niinku äänitehosteita myöten tehty kaikki just semmoiseksi, että tää niinku tuntuu ja näyttää Indiana Jonesilta niin paljon kuin vaan Indiana Jones voi näyttää ja kuulostaa. Tää on ihana videopeli kaikin puolin. Että siis niinku, jos te ette omista tätä Lego Indiana Jonesia, niin tää maksaa Steamin alennuksista. Ja siis Steamissa on paljon alennuksia. Ja aina kun Steamissa on alennuksia, tää peli on alennuksessa. Ja tää maksaa sen jonkun, mitähän mä uskaltaisin sanoa. Tää maksaa ehkä 5 €, ei todellakaan enempää. Ja hei, kiven päällä on apina. Kivet on metalli, joten sori apina. Mä toivon, että siis niitä hyppäs pois. Olisi ollut hitusen ikävää, sanotaanko, jos mä olisin ampunut tuon apinan, koska ne ovat hienoja eläimiä kaikesta huolimatta. Ja mua muuten vähän pelotti, että olisiko pitänyt ottaa aiemmin tuo banaani, koska kuten olette varmaan jo huomanneet, niin tässä pelissä se fysiikkamoottori hajoilee välillä hyvin paljon. Niin minä vähän rupesin pelkäämään, että ei vaan olisi käynyt sillä tavalla, että mä olisin juuri softlockannut itteni, mutta en mä todennäköisesti, ja en sentään ollut. Ton kiven kun vetää alas, niin taitaa tulla muurahaisia paljon, niin tehdäänpä sillä tavalla, että hypätään vai että mulla on nyt tuo avain. Käydään laittamassa avain paikalleen, koska mä en varmaan voi poimia tuota boksia muuten, ihan kaiken varalta, jotta ei nyt vaan jäädä jumiin tässä. Mutta vedetään tuo kivi pois tuosta, eti kun mä osuisin siihen, niin mennään tuohon toisen kiven päälle. Ja nyt jos tuolta tulee muurahaisia, niin me ollaan valmiita. Joo, kattokaa vähän, mä oon fiksu. Tän olisi varmaan aina olisi pitänyt rakentaakin vielä. Okei, mä toivon, että mä en kuole tänne. Vai että eihän me mihinkään kuole, kun meillä olisi ollut tuo kristallikan luokantava kaveri. Kututaan sitä vaan sillä nimellä, koska minä en muista. Mutta joo, tosiaan jos ette kattoneet mun eilistä, ja tosiaan jos nyt katsot tätä videota ylipäätänsä samana päivänä, kun se tulee, niin jos ette kattoneet mun eilistä Zelda Wind Waker HD-läpipeluujaksoa, niin meikäläinenhän tosiaan meinasi, että olisin ostanut Pleikka 1 itselleni. Mun on tässä nyt jo varmaan niinku viikon verran pitänyt käydä se Pleikka 1 ostamassa itselleni, mutta mä en ole koskaan muistanut. Ja tosiaan mä kysyin siinä Zelda Wind Waker-jaksossa, mutta mä luulisin, että valtaosa teistä kiinnostaa ehkä vielä enemmän tää Jones-pelailu, niin mä kysyn teiltä tämän saman. Jos olette pelanneet Pleikka 1, niin kertokaa mulle, että mitä pelejä mun pitäisi ostaa sille Pleikka 1. Mitkä on teidän mielestä parhaita Pleikka 1-pelejä, jos olette sitä ikäluokkaa, että olette päässeet Pleikka 1 pelaamaan? Tai olette tutustuneet siihen myöhemmin? Crash ja Spyro-pelit mä tiedänkin, että ne on klassikkoja, mutta mulla on siis itse asiassa Crash Bandicoot Insane Trilogy, eli mulla on 3 eka Crash Bandicootia. Ja sitten mulla on Pleikkari 3 sieltä online-palvelusta, mikä se on PSN Storesta, joo se on sen nimi. Niin mä oon sieltä hommannut itselleni nuo kaikki Spyro-pelit, koska ne sai sieltä joskus alennuksessa. Niin mulla on itse asiassa jo kaikki Crashit ja Spyrot. Mutta itse asiassa nyt siis yksi semmonen peli, jota mulla ei vielä itellä ole, ja jonka mä siis aivan ehdottomasti haluan, niin on tuo Crash Bass. Se ei oo enää siis Naughty Dogin tekemä Crash-peli, mutta mä oon pelannut sitä mun kaverin Apetsin kanssa pienenä niin paljon, että mun on pakko saada Crash Bass joskus itelleni. Mä oon pelannut sitä emulaattorilla tosi laillisesti niin monta kertaa pienempänä, että ja vähän vanhempanakin ihmisenä, että mä vaan siis, mun on pakko hommaa Crash Bass itselleni. Se on ihan loistava peli. Varsinkin jos saatte kavereita messiä, että teillä joskus on mahdollisuus päästä kokeilemaan Crash Bassia, niin tehkää se. Ette tukkautumaan, se on loistava videopeli. Tosi Mario Partyn kaltainen ja mun mielestä tietyin puolin vielä parempi. Mutta tosiaan, jos teillä on sitten ehdottaa muita Pleikka 1-pelejä, joita mun pitäisi ostaa, niin laittakaahan vaan sinne kommenttikenttään, niin meikäläinenkin sitten tietää, että mitkä on sen Pleikkari 1 tavallaan hermakakun päällä. Mitkä on ne parhaat pelit? Mäkin toki siis on Googlesta jonkun verran katsonut, mutta jos teillä on tosiaan suosituksia, niin kaikki vaan tulemaan. Mä sitten käyn niitä läpi vaikka ensi jaksossa tai itsekseni tai muuta. Mutta joo, lähdetään katsomaan, mitä tapahtuu jäätelön kanssa. Marion oli onnistunut ostamaan meille jäätelöä.
Ai niin, tässä oli tämä, että Jones ja tämä Matt on sitä mieltä, että hommattiin väärät jäätelöt, joten ne vaihtui keskenään. Ja tämä Oxley, mikä onkaan, niin syö jäätelöä kristallikallonsa kanssa. Ei kannata tuijottaa kristallikalloa liian pitkään, mikäli saatte siihen mahdollisuuden. Mutta joo, hei, tässä välissä, kun ollaan nyt saatu aloiteltua tätä Kingdom of the Crystal Skull Part 3, niin voitaisiin lopetella tämä jakso Lego Indiana Jones läpipeluuta tähän. Tosi kovasti kaikille, täältä tulee muuten taas vihollisia. Apua, mä menen piiloon. Pistetään pauselle. Mutta joo, kiitti tosi kovasti kaikille, että katsoitte tämän jakson. Mikäli piditte, niin muistakaa jättää videolle tykkäys, tilatkaa kanava, jos muuten pidätte mun kanavan sisällöstä, ja jos teillä on muita kavereita, joiden luulisitte tykkäävän myös tästä meikäläisen kanavan sisällöstä, niin pistäkähän kanavaa jakoon. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, minä olin Lauri, me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!